Pohjois-Karjalassa, Kiteen pitäjässä sijaitsevalla Koivikon tilalla on monivaiheinen ja mielenkiintoinen historia. Teollisuusmies Nils Ludvig Arppe perusti Koivikon 1830-luvun lopulla ja aloitti maanviljelyksen ja karjanhoidon tilalla. Arppen aikana Koivikon elämä oli vilkasta. Hän avioitui 3 kertaa ja sai kaikkiaan 11 lasta. Koivikon ensimmäinen päärakennus oli herraskartanotyyppinen ja sijaitsi nykyisen rautatien takana. Karjasuojat ja työväen asunnot sijaitsivat nykyisen koulukeskuksen paikalla. Arppen kuoleman jälkeen Koivikon päärakennus siirrettiin Tohmajärvelle, jossa se myöhemmin tuhoutui tulipalossa. Myös osa Koivikon maista myytiin ja tila pääsi rappeutumaan. Maisteri Axel Brander osti yhdessä kiteeläissyntyisen vaimonsa Anna Telenin kanssa Koivikon tilan vuonna 1871. Brander oli erittäin kiinnostunut maanviljelyksestä. Hänen aikanaan tila kunnostettiin ja tiluksia laajennettiin sekä karjaa lisättiin. Päärakennukseksi korjattiin ja laajennettiin entinen Voudin rakennus. Axel Branderin johtama meijeri ja karjanhoitokoulu aloittivat Koivikolla marraskuussa 1877. Koulusta oli vuosittain 6–12 oppilasta. Opetuksen pääpaino oli käytännön karjanhoidossa. Pälkjärvi, elokuun 20. päivä 1904. Kunnioitettu herra koulunjohtaja, pyydän ottamaan huomioonne pyyntöni päästä teidän karjakkokouluunne 1 vuodeksi. Pyydän nöyrimmästi vastausta heti. Kunnioittaen Elisa Hämäläinen, osoite Pälkjärvi, Makariinvaara. Axel Brander luovutti tilan ja koulun johtajuuden pojalleen, agronomi Akseli Branderille ja tämän tanskalaisyntyiselle Thea-vaimolle vuonna 1910. Axeli Brander jatkoi isänsä työtä laajentamalla viljelyksiä, rakentamalla uutta ja korjaamalla vanhaa. Palolammen rannalla sijaitseva päärakennus sai lopullisen muotonsa. Päärakennuksen viereen rakennettiin uusi, ajanmukainen kivinavetta, josta lehmillä oli automaattiset juomakupit. Thea Brander piti hyvää huolta Koivikon puistoista ja puutarhasta. Kesäisin oli palkattuna yksi työntekijä huolehtimaan Thea Branderin sisaren suunnittelemista piha-alueen istutuksesta. Akseli Branderin isännyyden aika sotiin saakka oli Koivikon suuruuden aikaa. Huolimatta kansanedustajan työstään ja muista luottamustoimistaan, hänellä riitti voimia Koivikon kehittämiseen. Enimmillään tilaan kuului lähes 1000 hehtaaria maata, josta metsää oli 2/3. Koivikolla tarvittiin paljon työväkeä ja harjoittelijoita tilan töihin. Tilalla oli myös torppareita ja mäkitupalaisia, jotka maksoivat vuokransa päivätöinä. Karjakkokoulun oppilaat huolehtivat töistä navetassa, meijerissä ja osin myös keittiössä. Tilalla oli parhaimmillaan yli 70 lypsylehmää, jotka olivat pääasiassa nupoa, kyyttöä Itä-Suomen karjaa. Sikoja, lampaita ja kanoja oli eri aikakausina vaihteleva määrä. Tilan töihin tarvittiin myös lukuisa määrä hevosia. Akseli Brander oli innokas suonkuivaaja ja viljelysten raivaaja. Koivikon ojitetuilta soilta nostettiin turvepehkua karjan kuivikkeeksi. Karjalannan seassa turve päätyi pelloille lannoitteeksi ja maanparannusaineeksi. Suomen suoviljelyyhdistyksen kokouksessa tutustuttiin Koivikon suopohjaisiin viljelmiin vuonna 1916. Branter edisti suonkuivausasiaa maanviljelysseuran esimiehenä sekä Kiteen kunnan luottamustoimissa.
Heinän äpäreistä, hernekaurasta sekä turnipsista ja naateista valmistettua painorehua tehtiin lypsykarjan rehuksi. Painorehun aiheuttamista maidon makuvirheistä päästiin, kun Koivikolla aloitettiin ensimmäisten joukossa valmistamaan AIV-säilörehua vuonna 1929. Koivikolla rakennettiin paljon ja tarvittava rakennuspuutavara saatiin omalta sahalta. Kotitarvesaha toimi jo 1800-luvun lopulla. Koivikolla oli myös oma paikkakunnan ainoa tiilitehdas. Saven sekoittajana toimi hevosen vetämä kiertokraana. Akseli Brander oli hyvin uudistusmielinen ja hän hankki tilalle uusia ajanmukaisia koneita, muun muassa itse luovuttava elonleikkuukone, Pohjois-Karjalan ensimmäinen perunennostokone ja piikkipyörätraktori kuuluivat tilan konekantaan. Koivikon karjanhoitokoulu toimi yksivuotisena vuoteen 1925, jolloin siirryttiin kaksivuotiseen koulutukseen. Teoriaopetus lisääntyi vuosien kuluessa, joskin käytännön karjanhoitotöillä oli yhä merkittävä osuus. Sotavuosina koulun tilan toiminta pyrittiin pitämään normaalina. Sotien jälkeinen opetus oli huomattavasti monipuolisempaa kuin alkuaikoina. Johtajan lisäksi opetusta antoivat rouva Brander, palkattu opettaja, Knut Palosuo ja Karjakko. Koululla kävi myös vierailevia asiantuntijoita pitämässä erikoisluentoja. Päärakennuksen laajennuksen yhteydessä rakennettiin karjanhoitokoulun luokkahuone päärakennuksen yläkertaan. Myös oppilaiden asunnot sijaitsivat päärakennuksessa. Harjoittelijat ja työväki asuivat työtuvassa, joka toimi myös työläisten ja oppilaiden kokoontumispaikkana. Työtuvassa järjestettiin muun muassa nimi- ja syntymäpäivätansseja. Harvoina vapaa-aikoina oli nuorison kokoontumispaikkana Koivikon suosittu kiikku, jonka luona harrastettiin yhteislauluja. Oppilaiden toimista järjestettiin suuressa Puimalassa kesäjuhlia, joiden ohjelmanumerona oli muun muassa näytelmä. Myös Koivikon omaa vukkilehteä toimitettiin opettajien avustuksella. Joulu ja juhannus olivat Koivikolla tärkeitä juhlia. Osa oppilaista pääsi ennen juhannusta kesälomalle, mutta osa vietti pyhät Koivikolla karjanhoitotöissä. Juhlatilaisuuksia varten tilattiin omat kansallispuvut. Yhteiseen seurusteluun jäi Koivikon pitkistä työ- ja koulupäivistä huolimatta aikaa. Oppilaiden ja harjoittelijoiden välille syntyi joskus romansseja isäntäväen tiukasta valvonnasta huolimatta. Karjakko-oppilaiden ei juuri tarvinnut itse kysellä töitä, sillä Koivikolle lähetettiin karjakkopyyntöjä, joista saattoi valita sopivan. Matka selällä elokuun 23. päivänä 1902. Kunnioitettu rouva Brander, Koivikko, kun te hyväntahtoisesti olitte sanoneet Hannalle, että teidän kauttanne voisimme saada pätevän meijerskan, joka osaa myös tehdä voin ja hoitaa karjaa, niin pyytäisin nöyrimmästi, että olisitte niin hyvä ja toimittaisitte meille semmoisen. Palkkaa maksamme 150 markkaa, eli ehkä enemmän, jos niin vaaditaan. Kunnioituksella Ivan Ratinen. Vuonna 1951 Koivikon isännäksi siirtyi Knut Palosuo. Valtion tuki yksityiskoululle heikkeni, joten koulun toiminta jouduttiin lopettamaan 1953. Palosuo myi Koivikon valtiolle vuonna 1961. Samana syksynä tilan navetta paloi salaman sytyttämänä. Valtion omistuksessa Koivikko oli aluksi pelkkänä tuotanto- ja harjoittelutilana. Tilan nykyiset peltolohkot noudattavat pitkälti Branderin aikaista lohkojakoa. Kiteen ensimmäisen tilanhoitajan Leo Airaksisen aikana pellot kunnostettiin, tilalle rakennettiin uusi navetta- ja sikalarakennus, jonne hankittiin eläimet. Myös tilan muuta rakennus- ja konekantaa uudistettiin. Opetustoiminta käynnistyi uudelleen vuonna 1972, jolloin Pohjois-Karjalan käytännöllistietopuolinen karjanhoitokoulu siirrettiin Koivikolle Hammaslahdesta. Koulua varten ei rakennettu uusia tiloja,
vaan opetus tapahtui perinteikkäässä päärakennuksessa johtajanaan Kisto Suominen. Vuonna 1980 koulun nimeksi tuli Kiteen maatalousoppilaitos. Agronomi Katri Kukkonen toimi koulun rehtorina vuosina 1981-85. Opetussuunnitelmaan kuului teoriaopintojen lisäksi demonstraatioita sekä kotieläinten hoitotöitä opettajien ja karjanhoitajien opastamana. Muita tilantöitä harjoiteltiin opetusmaatilalla. Kesällä suoritettiin harjoittelu koulu- tai harjoittelutilalla. Syksyllä 1985 Kiteen maatalousoppilaitoksen uudeksi rehtoriksi valittiin agronomi Pekka Tahvanainen. Samaan aikaan alkoi maatalousoppilaitoksissa uusimuotoinen opetus. Maataloudesta tapahtuneet nopeat muutokset edellyttivät myös maatalousalan koulutuksen uudistumista. Koivikolla koulutuksen kehittämistä haitanneeseen tilanahtauteen saatiin vihdoin helpotusta, kun uusi päärakennus valmistui 1986. Lisääntynyt henkilökunta ja uudet agrologiopiskelijat täyttivät pian ajanmukaiset opiskelutilat. Opetus monipuolistui ja nykyaikaistui. Tästä alkoivat Koivikolla todelliset muutosten vuodet, jotka jatkuvat yhä. Maatalousalan koulutusta on Koivikolla viime vuosina laajennettu käsittämään koko maaseutualaa. Aikuiskoulutus, ammattikorkeakoulu ja Vire-hanketoiminta ovat muokkaamassa Koivikosta maaseudun kehittämiskeskusta, joka palvelee koko Itä-Suomen tarpeita.